Teemme töitä turvallisemman maailman puolesta. Luottamus on meillä DNA:ssa. Se rakentuu pienistä viimeistellyistä yksityiskohdista, laadusta, sujuvuudesta ja toimintavarmuudesta. Huipputurvallisista innovaatioista. Samoista palasista kuin ABLOY PULSE. Meillä jokaisella ABLOYlaisella on tärkeä tehtävä, joka on osa suurempaa kokonaisuutta. Olemme yhteisö, joka muodostaa luottamuksen ringin. Arvostamme suomalaista työtä. Tinkimätöntä laatua. Siksi myös PULSE-järjestelmän loppukokoonpano tehdään Suomessa, Joensuun tehtaalla. Yhdessä rakennamme luotettavampaa paikkaa elää meille kaikille. ABLOY PULSE. Älä huoli. Ala elää.